Hei ja tervetuloa jälleen joulukalenterin pariin. Tänään on unelman nimipäivä, joten hyvää nimipäivää unelmat. Eiköhän käydä joulukalenterin kimppuun. Sieltä löytyy toinen luukku, ei muuta kuin luukku auki. Ja kiva pieni lentokonehan sieltä löytyi. Sellaiset joulukalenterit tänään ja nyt kohti viikkouutisia. Hyvää iltaa viikkouutisista. Maanantaina on luvassa peli-ilta. Peli-ilta alkaa Olkkarissa kello 18. Viimeisten tietojen mukaan peliltä huipentuu mahtavaan Magic-peliin Joona vastaan loput. Lisätietoja asuntolan toimistosta. Sitten tiistain uutisi. Tiistaina olisi keilausta kello 17.40. Keilaukseen ilmoittautuminen tapahtuu asuntolan toimistossa. Keilauksen jälkeen kello 20.00 olisi liikuntasalivuoro koulun liikuntasalissa. Lajina tällä kertaa sähly. Keskiviikkona olemme isänmaallisissa tunnelmissa, sillä asuntolakurssilla on itsenäisyyspäivä teema. Asuntolakurssi alkaa Olkkarissa kello 18. Ja keskiviikkona asuntolakurssin jälkeen kello 20.00 tuttuun tyyliin liikuntasalivuoro koulun liikuntasalissa. Lajina tälläkin kertaa sähly. Ja muistutuksena vielä liikuntasalivuoroille käynti on parturikampaamon ovesta. Ja sitten muita asioita. Torstaina ei ole vapaa-ajan ohjattua toimintaa. Tämän syynä on se, että perjantaina on itsenäisyyspäivä ja kaikki lähtevät torstaina jo itsenäisyyspäivän viettoon. Mikäli sinulla on kysymyksiä viikkouutisille, voit lähettää kysymyksesi osoitteeseen joona.kroger@kokotavastia.fi. Tässä oli tämänkertaiset viikkouutiset. Näemme jälleen ensi maanantaina.